En minä naiseksi tullut, minä tulin jeulivana kiihkona nahan alta. Tulin syvän naurun kaikuna kaikukadun naidusta vessasta. Tulin kahdesti päivässä rähjäisiin käsiisi, äkäslompolon tykkylumessa roihuavaksi, iloksi pitkästä itkusta. Minä tulin uurnapölyyksi äänivallin lattian alle, tillin tallin varttia vaille, pilkun jälkeen manan maille. Siellä tumuan taas voimallisena, allanne tappoteknon kummajaisena. Tulin pilliksi käärityksi metrolipuksi, Estonian hylyn surun ruumaksi. Tulin bubiruusujen käsiin kultaisiksi harkoiksi, puoli tyhjänä, puoli täytenä. Mut sit sä sanoit yhden ratkaisevan lauseen, ja se oli: Elsa, et sinä elämään tullut, sinä tulit jeulivana kipuna iäksi itkemään. Sinä tulit, sinä menit tykkylumen kohmaan, kuoliaksi nuortumaan. Ja annetaan iso käsi.